Moi! Tänään tehdään taatelilammaspataa. Täällä valurautapata jo kuumana. Valurautapadassahan tulee ihan loistavan makuista ruokaa. Mä oon kuutioinut nyt nämä lampaan paistit tämmöisiksi aika tasakokoisiksi kuutioiksi. Tämän jälkeen mä pikkasen tässä paperin sisällä niitä pyörittelen, saadaan tuo pinta kuivaksi. Tämä on sen takia tärkeä asia, että me varmasti saadaan hyvin ruskistumaan tämä lihapala. Jos se jää vettä pintaan, niin erittäin huonosti ruskistuu. Sitten lähdetään ruskistamaan, eli mä laitan tämän lihojen joukkoon pikkasen öljyä, jonka jälkeen sitten sekoitetaan. Ja tuonne kuumaan pataan lähdetään sitten lisäämään lihoja pienissä erissä kerrallaan, niin että ne ei kiehuva, niin nimenomaan ruskistuu. Lihat alkaa olla kauniin värisiä. Nyt lisätään joukkovaa tomaattipyrettä. Herkkusia, tämä leikkasin tuollaisen neljään osaan. Sipulia, annosliemivalmistetta, vähän kuminaa, vettä ja tietysti pikkasen suolaa ja mausteita. Upeasti hautunut pata. Nyt lisätään joukkoon sitten taatelit. Ja taatelit kun laitetaan tänne mukaan, niin kevyesti vaan sekoitetaan. Tässä vaiheessa ei tarvitse enää pitkään hauduttaa. Mutta me sen verran jatkamme vielä haudutusta, että ehditään paahtaa mantelit täällä paistinpannulla. Saadaan vähän vielä lisää aromia siihen. Loistavat tuoksut. Lisätään joukkoon mantelit ja reilusti tuoretta korianteria. Ja lisäkkeenä mulla on sitten kuskusia, joka on sitten valmistettu ihan veteen. Tähän voi tehdä erilaisia liemiä, mutta tämä on tehty veteen. Erittäin hieno kumppani tällaiselle lammaspadalle. Huomenna sitten päästään leipomaan. Me nähdään silloin. Moikka! Continued.